Perjantai-illan erittäin viihdyttävä salibändiliigakamppailu Western Indians Nokian KRP takana. Tänään Indians parempi pitkästä aikaan. Voitto 6-3. Indians päävalmentaja Stefan Korhonen. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Kiitos. Ensimmäinen erä oli vähän vaisu, ei saatu hyvää starttia. Oli maalipaikkoja, kaveri kuitenkin teki ensimmäiset maalit, mutta ei joukkue lannistunut siitä, vaan parannettiin toisen ja kolmanteen erään ja uskottiin koko ajan, että tullaan rinnalle ja ohi. Kolmannessa erässä maltettiin edelleen puolustaa tiiviisti ja vastareista sitten tehtiin ratkaisevat maalit. Hieno tason nosto siitä alijälkeen. Nokian KRP:n päävalmentaja Heikki Luukkonen, miten sä kommentoit KRP-leiristottelua? No joo, aika lailla voi kääntää toisinpäin, että meiltä hyvä valmistautuminen, hyvä lähtö peliin. Ja sitten tosiaan että tuntui vähän siltä, että Indians muutama ylivoimamaalin kautta pääsi siihen peliin mukaan. Ja voisi sanoa näin, että meidän näkövinkkelistä niin meidän puolustuspelaaminen antoi tänään mahdollisuuden voittaa, mutta sitten hyökkäyspäässä ei oltu ihan riittävän juonikkaita ja huolellisia paikoista ja harvoin kolmella tehdyllä maalilla näitä salibändiliigapelejä voittaa. Että tosi hyvä, viihdyttävä, vauhdikas peli ja vaikka maaleja tuli suhteellisen vähän, niin paikkoja ja tapahtumia riitti molemmissa päissä. Että varmasti yleisö sai rahoilleen vastinetta ja erityiskiitos meidän faneille, jotka taas teki tästä hienon tapahtuman ja elivät hienosti pelin mukana. Ottelun parhaana pelaajana palkittiin voittomaalin viimeistelyt Heikki Iiskola. Tosiaan Pako oli tuossa vähän salibändiliigan sivulla edellinen kotivoitto Indiansilla 5.10. Kysytään kliseinen, miltä nyt tuntuu pitkästä aikaa voittojen makuun kotivuodessa? No erittäin hyvä. Kotona on aina mukava voittaa ja pelata sitäkin enemmän. Miten näetkö, että oliko tuossa ottelussa jotakin niin valmistautumisessa, jotakin eroa noihin edellisiin otteluihin? No ei mun mielestä, tehtiin omat rutiinit mitä tehdään, kaveri teki sitten ehkä paremmin. Lähti antaa vähän painetta, se tuotti meille ehkä vähän ongelmia. En tiedä, siitä käännettiin vasta peli. Nokian KRP-leiristä pelaa Jere Oksanen paikalla. Kysytään periaatteessa samanlainen kysymys sulta. Miten sä kommentoit, minkälainen ottelu oli verrattuna noihin teidän nyt viimeaikaisiin aiempiin otteluihin? No sanotaan, että oli se tietynlainen parannus kuitenkin tuohon mitä ollaan pelattu. Että ollaan käyty aika syvällä ajoittain tuossa muutaman kerran niin kuin viimeksi kotona. Ja siihen nähden niin tason nosto joo, mutta kyllä tänään olisi ollut kaikkia valmiita ottaa pinnatkin. Ei siinä onnistuttu, niin kyllä se vähän laittaa harmi. Miten Heikki kommentoit teillä ensi torstaina Steelers vastassa, kuinka paljon pitää tasoa vielä nostaa, että pisteet jäävät Nokialle? No sitä on vaikea arvioida silleen, että kyllä me ollaan menty koko kausi yksi peli, yksi reeni kerrallaan eikä ajatuksia vielä sinne siirretty, mutta Steelers on parantanut tosi paljon ja on hyvässä nosteessa, että meillä on jonkun verran aikaa viimeisestä voitosta, niin varmasti pitää parantaa ja taas valmistautua hyvin, saada hyvä lähtöpeli ja pyritään siihen, että seuraavaksi se pelin läpivienti on myöskin vähän tasapainoisempaa eikä tule loppuun notkahdusta, niin uskon kyllä meidän ryhmään ja ei tässä auta muuta tehdä kovasti duunia ja pitää huolta, että ansaitaan voittaa toivottavasti jo ensi torstaina, mitä pikemmin sen paremmin. Stefan Korhonen Western Indiansilla ensi perjantaina M-Team vastassa. Minkälainen viikko tiedossa? No, tässä levätään viikonloppu ja sitten tehdään normaalit valmistautumiset sinne M-Teamiin. Tärkeä peli taas niin kuin kaikki tässä kevätkaudella. Ei ole montaa peliä enää jäljellä, kun kaikki pisteet pitää ottaa, että oltaisiin sen playoff-viivan yläpuolella. Kiitoksia kaikille haastattelusta. Tsemppiä seuraaviin peleihin.